Hei, terveiset Suomen Planet Healingistä. Nyt on kevät ja tässä on nyt 3 tämmöistä tärkeää energia-aikaa tulossa. Siis muutenkin energiahan on näin keväällä vahvempaa, mutta tässä on tulossa myös tämmöistä vahvaa henkistä energiaa maapallolle. Ja tämän kevään tällaisista henkisistä juhlista, tärkeistä meditaatiopäivistä mä haluan nyt muutaman sanan tässä kertoa. Nämä 3 juhlaa, ne on 3 perättäistä täydenkuun aikaa näin keväällä. On pääsiäinen, joka on tulossa ihan nyt juuri. Ja sitten kuukauden päästä on Vesak-juhla. Ja sitten on vielä semmoinen hyvän tahdon juhla, joka on silloin kesäkuun alussa. Ja pääsiäinenhän kuuluu Oinaan täydenkuun aikaan. Vesak-juhla on Härän täydenkuun aikaan. Ja sitten se hyvän tahdon juhla on taas kaksosten täydenkuun aikaan. Nämä kaikki edustaa yhtä jumalallista perustarkoitusta. Semmoista vuosittaista ihmiskunnan hiljalleen lähestymistä Jumalaa kohti ja sitten toisaalta Jumalan lähestymistä ihmiskuntaa kohti. Ja näistä 3 muodostuu sitten se semmoinen tietynlainen vuosittainen rakennelma, energiarakennelma. No nyt kun käydään läpi nämä kaikki 3 tässä näin nyt vuorotellen, niin pääsiäisjuhla, sen ajankohta tai pääsiäisen ajankohta määräytyy aina kevään täydenkuun mukaan. Se on Oinaan täysikuussa. Ja pääsiäinenhän on tämmöinen suuri länsimainen ja kristillinen juhla. Se on meille kristityille, se tarkoittaa ylösnouseen Kristuksen juhlaa. Mutta sitten me voidaan yrittää nähdä myös Kristus vähän niin kuin laajemmassa kontekstissa. Kaikkien ihmisten opettajana, ylimmäisenä henkisessä hierarkiassa ja ilmentämässä Jumalan rakkautta. Siis se oli jo silloin Jeesuksen elämän yksi semmoinen punainen lanka, opettaa ihmisille rakkautta. Ja se on myös Kristuksen tehtävä. Jumalan rakkauden luonne korostuu näin pääsiäisen aikana. Ja silloin hiljalleen me aletaan niin kuin lähestyä semmoista aikaa, jolloin ihmiskunta pystyy tunnustamaan henkisenkin hierarkian, joka siis on meitä täällä, meitä maapallolla täällä ohjaamassa ja opastamassa. Ja me Planet Healerit puhutaan paljon siitä, että on tärkeää meditoida aina täydenkuun aikaan ja varsinkin nyt sitten näiden 3 hurjan voimallisen täydenkuun aikana. Jos me nyt ajatellaan tätä näin, että mitä nämä täydet kuut tarkoittaa ihmisille, ne tarkoittaa sitä, että enemmän energiaa tulee maapallolle, enemmän energiaa tulee ihmisten käyttöön. Se energia totta kai tulee, ei vaan sieltä kuusta, se tulee auringosta. Ja sitten se tulee myös näiden eri planeettojen kautta, mikä sitten taas tuo meille erilaatuista energiaa. Ja eläinradan ensimmäinen merkki on oinas, niin se toimii tämmöisenä aloituspisteenä, ikään kuin sielun matkalla vuoden aikana 12 tähtimerkin läpi. Niin että siis 12 kuukauden aikana sielu saa käyttöönsä tai sielu saa vaikutuksia itselleen 12 eri konstellaatiosta, planeetoilta. Ja näillä on sitten taas erilaatuista energiaa, joka auttaa ihmistä kasvamaan. Niin että se aloituspiste on tämä Oinaan merkki. Ja sitten hiljalleen, kun kuukausi kuukaudelta
kun sielu käy elämänsä läpi, niin seuraavissa merkeissä sielu sitten kohoaa ikään kuin täydemmin muodon maailmaan. Sitten se suuntautuu ulospäin, oppii erottautumaan, yhdellä lailla vaatii tunnustusta myös itselleen, asettaa kiintopisteensä vähitellen vakaasti henkiseen saavuttamiseen. Ja sitten kun tämä vuoden kierto alkaa olla lopuilla, niin sitten sielu saa vaikutuksia vesimiehen merkistä. Se on semmoinen palvelijan merkki. Ja sitten päättää tämän vuoden kierron matkan kalan merkissä. Yhden lailla maailman pelastajan energioissa. Ja nyt sitten, jos me just ajatellaan tätä näin, että nyt on tämä pääsiäinen ja oinaan aika, no sitten se seuraava on se härän täydenkuun aika. Ja sehän on se, mitä me kutsutaan Vesak-juhlaksi. Se on buddhalaisten juhla Aasiassa, mutta itse asiassa se on kyllä ihan koko ihmiskunnan juhla, riippumatta mitä uskontoa seuraat, mihin kuulut. Se siis pidetään toukokuun täydenkuun aikaan ja on suuri juhla varsinkin Itämailla ja Aasiassa. Buddhalle omistettu juhla, ja Buddhahan toimii henkisenä suurena valo-olentona korkeimman henkisen keskuksen Shambhalan ja sitten taas suuren hierarkian välillä, välittäjänä näiden kahden välillä. Ja Buddhan tehtävänä on ilmentää Jumalan viisautta, siinä missä Kristus ilmentää Jumalan rakkautta. Ja siinä on taas ihmisille opittavaa tästä tämmöisestä jumalallisesta viisaudesta. No sitten kun me mennään taas kuukauden verran eteenpäin, me tullaan sinne hyvän tahdon juhlaan, joka on sitten kesäkuussa. Ja se täysikuu silloin kesäkuussa. Tällä päivällä on monta eri nimeä. Hyvän tahdon juhla, maailman rukouspäivä, pyhän kolminaisuuden juhla ja sitten vielä englanniksi sitä kutsutaan World Invocation Day nimellä. Se on juhla, joka on omistettu ihmiskunnan hengen hakeutumiselle Jumalaa kohti. Ja sitten samalla siinä meidän ihmisten tehtävänä on levittää sitä energiaa ja niitä siunauksia, joita me siinä sen vahvimman, voimallisimman täydenkuun aikana saatiin, eli toukokuun täydenkuun aikana. Tämä hyvän tahdon juhla, sen yksi tämmöinen sisäinen niin kuin viesti ihmiselle on, että ihmisen tulisi pyrkiä vähän niin kuin mukautumaan Jumalan tahtoon, omistautumaan tälle Jumalan tahdolle, toimimaan sen mukaan ja toimimaan oikeiden ihmissuhteiden kautta, oikeiden tekojen, oikeanlaisen puheen kautta, oikeanlaisten ajatusten kautta. Ja se on siis kesäkuussa. Niin se on semmoinen päivä, jolloin ihmiskunnan henkinen luonne hiljalleen aletaan tunnustamaan. Se on semmoinen syvän rukouksen juhla. Ja just tämmöinen ihmisen ja henkisen, ihmisten välisen ykseyden juhla ja henkisen ykseyden juhla. Siinä on, kun aikaisemmin meillä oli Buddha edellisen täydenkuun aikaan niin kuin tämä, sanoisin, tärkeä henkilö siinä, tärkeä toimija siinä, ja sitten nyt pääsiäisenä Kristus taas tärkeänä toimijana, niin nyt sitten meillä on Buddha ja Kristus yhdessä. Ja heidän aikaansaamat työ ihmiskunnan hyväksi, jolla siis he yrittävät vaikuttaa ihmiskunnan
tietoisuuteen ja kohottamaan ihmiskunnan tietoisuutta, jotta ihmiskunta ymmärtäisi oman paikkansa maapallolla ja oman tehtävänsä täällä. Ja yhden lailla niin kuin henkisissä opetuksissa puhutaan siitä, että Kristus on just tänä niin kuin kaksosten täydenkuun aikaan, siinä kesäkuun täydenkuun aikana, jo sen 2000 vuotta edustanut ihmiskuntaa, seisten ikään kuin hierarkian ja sitten tämän Shambhallan edessä tämmöisenä Jumala-ihmisenä. Ja joka vuosi tähän aikaan Kristus on saarnannut Buddhan viimeisen saarnan paikalle kokoontuneen hierarkian edessä. Tämähän on tämmöistä asiaa, mistä hyvin harvat on saaneet lukea ja tietää. Ja tämä on meille kaikille aika lailla uutta, mutta siitä on hyvä kuulla ja oppia lisää. Mutta siis nämä 3 juhlapyhää, jotka nyt on tulossa, ja pääsiäinen ihan tässä kohta, ne on osa ihmiskunnan yhtenäistä henkistä lähestymistä. Se on sitä, mihin ihmiskunta on kasvamassa hiljalleen. Ja se aika tulee vielä, jolloin näitä 3 juhlaa vietetään ihan maailmanlaajuisesti. Tällä lailla, että ihmiskunta voi näiden juhlienkin kautta saavuttaa tämmöisen suuren henkisen ykseyden. Näin, sitä odotellessa ja pääsiäisen pyhiä odotellessa. Oikein hyvää tulevaa täysikuuta kaikille ja oikein hyvää kevättä ja kaikkia näitä muita täysikuuden aikoja kaikille. Terveiset Planet Healingista. Hei!